Katsotaanpas. Katsotaanpas. Tämä pitkä oli täältä kulmasta. Tässä on ensimmäisenä. Kivasti meni jengoilleen suoraan. Minkäänlaista taistelua. Mutta mua kyllä vähän hämää nyt, kun mä en näe tässä kuin kaksi jalkaa tuolla mikrofonilla. Minun käsittääkseni kaikilla kondensaattorimikrofoneilla pitäisi olla 3 jalkaa. Mä en edes osaa tehdä sitä kytkentää, että kuinka kondensaattorimikrofonia syötetään. Että pitää vaan tästä katsoa mallia ja joitella se irti ja pistää uudet johdot sillä. Luulen kovasti, että en osaa tuohon rinnalle edes toista pistää. Ehkä se pitäisi nyt juotella irti sitten. Hetkinen. Katsotaanpas, mä otan uudestaan kuvaa lähemmäs. Siinä on 3 jalkaa. Ne vaan on sillä tavalla aseteltu, ettei sitä oikein tahdo nähdä. Miten mä saisin se mahdollisimman tarkasti kuvaa. Katsotaanpas. Nyt kuvassa siinä on itse asiassa kiehtoja. No ei se väliä. Katsotaanpas. Miten minä saan sen kuvaan kivasti. No, kylläpäs tää nyt on vaikeaa säätää. Siinä se nyt on. Siinä. Jep. Elikkä siinä on 3 jalkaa. Se 2 alempaa jalkaa on piirilevyssä kiinni tuolla. Sitten siinä on joku tämmönen pieni muovikelmo, joka erottaa sen. Ja 3. jalka on kiinnistetty vaan tuossa jutussa. Ei, kun hetkinen. Vielä korjausasiaan. Se on alun perin ollut kiinni tuolla piirilevyssä tuolla. Mutta se on juotettu irti ja ilmeisesti käsijuotettu uudelleen tähän hyppyjohtoon. Tämäpäs menee jännäksi. Olisiko tää jotain niin vanhaa sarjaa, että ne on joutunut jopa tekemään käsikorjauksia näihin. Tämähän menee jännäksi. Mäpäs menen hakemaan juotusvehkeet. No mä oon ottanut ehkä 3 kuumana. Niinpä ovelasti tupakalla, ettei kädet tutisisi, mutta nyt ne vasta tutiseekin. Sitä alussa. Millä osua tuonne? Voi olisi. No, kun olisi sitä semmoista imunauhaa. Kaikki mun... No niin, nyt se lähti. Suuri osa mun leikkikaluista ne on tuolla maaseudulla. Sijo ei tää mikään konkkamikki ole, koska tässä on ainoastaan 2 jalkaa. Se on kyllä kovasti konkkamikin näköinen. Enpä tiedä. Mutta käytännössä suunnitelma olisi, että saan nuo tämän hyppylangan katkaisen vähän lyhyemmäksi, laitan siihen jatkoa. Vai varmaan punottua piuhaa, jossa on jonkinnäköinen päällyste. Laitan sen tuonne ja tohon kiinni ja sitten
laitan ehkäpä jonkinnäköisen liittimen. Oho, nyt mun pitäisi kyllä jotenkin merkata. Jaa, onpas erikoista. Se on Mitenkin mä saisin näkymään sen, kyllä onko tästä zoomailla. Se on itse asiassa toi punainen johto on sittenkin maa. Taikka niin, onko sillä mitään merkitystä, josta mä tosiaan on ihan tavallinen passiivinen mikrofoni, koska tuossa lukee, tai siinä on merkinnät. Siinä on merkinnät plus on tuo puolinen jalka. Tuossa on merkintä, eli se on maa. Ja tämä johto itse asiassa oli tuossa plussassa, ei hetkinen, se oli miinuksessa kiinni, joo. Mutta en tiedä, onko sillä mitään merkitystä sitten. Tänään on lauantai ja Pepekki on kiinni, niin ikävästi en pääse hakemaan leluja. Joten käyn kattoo jostain Prismasta tai jostain, että löytyisikö semmoista sopivaa johtoa. Noin kolviputsakaan. Luultavasti en mitään rikkonut. Olisiko tuolta vielä poistettua? Mä en tiedä. Uskallanko mä ruveta? Ei, kyllä se on tällä puolella, ei siinä ole reikää ollenkaan, se on pintaliitoksena tossa, niin enpä poista lopputinamölttiä tosta, vaan poistetaan se vasta sitten, tai siis ei poisteta, vaan juotaan siihen kiinni sitten se johdon vaan. Vähän tää mahtuu kiinni sitten sen jälkeen. Suunnittelin vähän, että mä vedän johdot täältä läpi ja mihinkähän se liittimen nyt sitten saisi. Täällä vaan tuohon tehdä pienen reiän, josta tuon johdot läpi ja laita liittimen tänne jonnekin ulkopuolelle. Ja, mutta sitten se ei mahdu taas tähän kotteluun. Pitää vähän miettiä. Koska tää on todella naftin kokoinen tää kotelo. Mutta siitä pitää miettiä, harjoitukset jatkuu. Jahka. Käyn hakemassa vähän jotain tarviketta. Ei tarvinnutkaan ostaa mitään levuja. Löytyi kätevästi tämmönen johdonpätkä, jota pystyy tässä käyttämään. Ja samalla myös kotelo, mitä pystyy käyttämään. Tämä on headsetin toinen kuuloke, jonka juotan irti, pistän tuon mikrofonin tilalle ja niin edelleen. Näytäpäs tuolla valoa. Laboratorioassistentti. Otetaan vanha mikki. Ei kun mikä tää on. Kuuloke. Ulkoje. Noin kivasti pidetty. Sitten laitettaisiko punainen vaikka tuon plussalla merkittyyn. Kumpi. Paljon kympelömpää pakettia voi olla tinaa tähän tarkoitukseen. Ilmeisesti jopa tarttu. Mutta taisin samalla juottaa sen runkoon kiinni. Ei. No, se saadaan tietää pian.
kun kaikki työkalut on siellä lantilla. Hirran. Saattaa olla entinen mikrofonikin itse asiassa. Verta kummaksi juotin. Pihdit olisi pitänyt ottaa. Olisi muuten ollut pinstit meikkipussissa, olisiko ne mitään auttanut? No, on tuolla pihdit kyllä, mutta... Noin. Sitten plussalla merkitty oli tuolla. Ja plussa pistettiin punaiseen. Sitten mitenköhän tämä kuuluisi kuoria tämä juttu. No, missä? Niin tuosta johtuu, että en ole ikinä nähnyt. No, kai se tuli siihen. Tää nyt pitäisi saada tuonne. Tekemään venäläisen juotoksen. No, karkkaa minäkin nyt. Näinhän sitten ei juoteta oikeasti. No, kyllä sitä nyt taas tulee vahingossa tarpeeksi. Kaikkien suureksi hämmästyksiksi se jopa toimii. Minun surkeilla juottotaidoillani. Hienosti nyt on mikrofoni sieltä ulkona ja tämän saan nyt, kun laitan tämän kiinni kypärään, niin tuo tulee kypärän eteen, niin tämä tulee sitten kypärän sisälle, että saan kivasti höpistyä sinne. Näin.